Idea on luoda somesuunnitelma Kykyä ja halua töihin hankkeelle. Luomme kampanjan Kykyä halua töihin hankkeen kanssa, joka tuo näkyviksi pitkäaikaistyöttömien matkaa kohti työelämää IPS-valmennuksen parissa. Matka töihin Instagram- ja Facebook-julkaisut, joiden avulla seurataan IPS-valmennuksessa olevaa henkilöä. Postausten tarkoituksena kertoa, mitä valmennuksen eri vaiheet pitävät sisällään. Tavoitteena on herättää keskustelua ja vähentää stigmaa pitkäaikaistyöttömiä kohtaan. Olemme Metropolin opiskelijoita ja tämä on meidän tuotoksemme. Tässä näkyy esimerkkipostauksia meidän somesuunnitelmastamme. Käytämme postauksissa paljon hashtagia, esimerkiksi kykyä ja halua töihin ja kyvyt näkyviin. Postauksemme koostuvat erilaisista videoista, missä kuvaamme asiakkaan eri vaiheita IPS-valmennuksessa polullaan kohti työelämää tai koulutusta. Sisällöt julkaistaan Instagramiin sekä Facebookiin. Pitkäaikaistyöttömyyden haaste ei ole vain työpaikkojen puute, vaan myös rakenteet ja asenteet, jotka hidastavat työllistymistä. Tarvitaan uusia keinoja näyttää osaaminen ja vähentää ennakkoluuloja. Puramme ennakkoluuloja ja asenteita pitkäaikaistyöttömiä kohtaan tällä someviestinnällä. Tässä esimerkkikuvia havainnollistamaan mahdollisia videoita, joita somekanavalla voi tulevaisuudessa nähdä.